Minun nimeni on Riitta Raatikainen ja olen Tervon maa- ja kotitalousseuran puheenjohtaja. Tervon maa- ja kotitalousseura on tässä viime vuosien aikana toteuttanut kahta LEADER-hanketta. Toisella olemme rakentaneet laavun ja käymälän tänne Haapamäen kylään ikiaikaiselle kokoontumispaikalle Kokkomäelle. Ja toisessa hankkeessa olemme keskittyneet kirkonkylän näkymien kaunistamiseen. Hankkeisiin suhtaudutaan monella tavalla. Usein ajatellaan, että ne tuovat paljon byrokratiaa, vähän tuloksia tai että ne ovat sellaista hankehumppaa. Minä koen asian toisin. Me tarvitsemme joka tapauksessa ulkopuolista rahoitusta tehdäksemme unelmia todeksi. Ja välillä me tarvitaan myös niitä suuria tekoja. Me tarvitaan näyttäviä asioita ja me tarvitaan myös sitä, että joku pakottaa meidät katsomaan asioita uudesta näkökulmasta. Se on ehkä LEADER-hankkeiden kaikkein paras puoli, että me joudutaan vastaamaan uusiin kysymyksiin, etsimään uusia ratkaisuja ja katsomaan mallia muilta. Hanke tuo meille avoimuutta ja rohkeutta katsoa kauemmaksi tulevaisuuteen ja haukata isompia palasia kuin olisimme uskaltaneet muutoin ihan omin neuvoin ja omin voimin tehdä.